Tässä on Siikavirran Joni taas terve, vakuutusongelmiin erikoistunut varatuomari. Vakuutusyhtiöt joskus viivyttelevät asiakirjojen toimittamisessa. Tarvitsemme aina jutun hoitamista varten kaikki dokumentit, lääkärin muistiot mukaan lukien vakuutusyhtiöstä, jotta voimme hoitaa asiat kunnolla. Silloin tällöin käy niin, että vakuutusyhtiöstä voi mennä jopa kuukausia ennen kuin saamme nämä asiakirjat, ja vasta monen hoputuksen jälkeen. Asiakkaallamme on aina oikeus saada kaikki itseään koskevat dokumentit vakuutusyhtiöistä. Tällöin saatamme joutua käyttämään uhkausta kantelulla Finanssivalvontavirastolle. Se yleensä tehoaa. Sitä kannattaa käyttää itse kunkin, joka joutuu vakuutusyhtiöiden kohtuuttoman pitkän tai muuten laittoman menettelyn kohteeksi.